Tuukka Tuomi, oletko valmis? Joten ole hyvä. Ei mitään, hei Tuukka. Tossa ajaa alus. Kääntää sen. Taisi olla ne taskuista tippuvat kivet, jotka siellä meni sun renkaat alle. Niin kuin tässä. Kyllä noin tehtyä voi pahoitella. Ei muuta kuin yleensä kääntää yhteen ja annetaan Tuukalle. Kuitenkin mahdollisuus. Tää meni mun piikki ihan täysin. Oltiin enemmän, että tuon tuli tasuusreimeä. Kyllä. Kemi vaan koko loppuun otti. Nyt on aika sitkeä, että kolme kattaria päätään. Tuo oikea polvelma ontuu valitettavasti. Yleensä pitää oikeasti tsempata käsi yhteen. Lähteekö vielä vika? Hei, kunnon apua nyt sitkeä. Linkun tää menee raviin. Voit uskoa, että olisi itse ja tuo rauhoittavia parissa. Sieltä sisukas kaveri lähtee vetämään. Siinä oli Tuukka Tuomi, joka on pikkuisen loukka.